on. Mä en tykkää, kun mulle tehdään tulee mun korville. Siinä on ne 3. fakta. Ja tälleen. Mä en tykkää, kun mua kosketaan. Se ei oo kivaa. Siis kun mua kiusataan. 5. fakta. Että mä tykkään, kun mua silitellään. 6. fakta on, että mä tykkään, kun mun käydään koilla lenkillä. Niin, mutta samalla mä tykkään kaikenlaisista hommeleista. Oliko se on 7? Niin, 7 fakta on. Mä lakastan, kun mulle lapsutellaan tästä noin, niin. Se on ihanaa. Vielä 1 fakta. Mä rakastan tehdä aina tälleen. Hyvä haju. Hyi, toi hais.